Tiedätkö, kuka kuuluisuus on vieraillut Suomessa viikonloppuna? Juu, sen, että ainakin, että Roger Moore, loistava näyttelijä, James Bond ja paljon muutakin. Roger Moore on viime vuodet ollut hyvin sitoutuneena UNICEFin hyvän tahdon lähettilään töissä. Kyllä. UNICEF has many times, maybe always, been linked to poor countries, but there are still children suffering in rich countries. Now we have many thousands of kids dying or with diseases in New Orleans. Should or could UNICEF have a role also in rich countries, like today in New Orleans? UNICEF does have a role in rich countries, in speaking with the powers to be, the governments. We, of course, don't have the setup that we have in the developing world because it shouldn't be necessary. Sadly, we see what is happening in New Orleans, that it probably was necessary. Maybe somebody should have had a little chat before it started, but who was to know? But we certainly have a position in lobbying governments. Näin Tommy Lindblom haastatteli Roger Moorea. Kuten huomasitte äsken, tai kun sieltä kuului tuota salamavalojen räiskettä Suomessa, niin näin käy ympäri maailmaa. Roger Moore, totta kai kuten sanoit, tunnettu Mr. Bondina, niin hänen sanoillaan on aika suuri painoarvo, kun hän menee ja puhuu köyhien maitten ja köyhien tilanteesta. Eikä vähiten nyt taas tässä New Orleansin tilanteessa. Tämä on jännä juttu, kun James Bond on niin kuuluisa henkilö, niin iso hahmo, että joka vuosi äänestetään, että kuka oli kaikkien aikojen paras Bond. Mun mielestä Moore on yksi parhaista. Minun mielestä kans, mutta paras. On Sean Connerykin ihan tosi hyvä. Mä oon ollut vähän niin kuin, että Moore on mun suosikki Bond. Kyllä, musta kans ykkönen.